Oikein paljon tervetuloa The Ship peliin. Ja tässä nyt jatketaan. Ja tilanne on seuraavanlainen. Eli olemme siis. Hetkinen. Mutta täällä on missä? No eipä tietenkään. No emme sitä ihan heti tarvita. Mutta tota, lähdetään The Ambassadoria katsomaan. Hänellä on meille varmaan joku tehtävä se, että mikä tehtäväni, niin se on hyvä kysymys, mutta nyt sitten käydään morjastamassa häntä. Sanotaan, että mitä pappa. Ja sitten tehdään, mitä hän käskee. Tässä nyt kävi silleen, että minun koneesta on jotain vikaa, että tämä nyt ei tahdo tallentaa ääniä ollenkaan. Joten ainoa asia, mitä te kuulette, on minun kaunis ääneni. Ja minä tiedän, että tämä ei ole teidän mielipiteinen, mutta ei se ole oikeastaan minunkaan. Eli ähm, me mennään nyt tonne toiselle puolelle tätä Boutskia seuraavalle, tai siis on vieriselle kannelle ja siirrä sitten, tässä muuten vessa sopivasti. Mä oon nähnyt ovet auki nimittäin täällä sen takia, koska minä kävin täällä. Tota, kaksi kertaa kun koitin jo kuvata tätä videota, mutta se ei onnistunut, koska kuolin nämä molemmat kertat, kerrat ja y, tota, Äskeisessä kerrassa se peli lagas. Nää, tämä hissi jäi sitten jumiin, jota minä pääsin pois. Joo, me tulemme nyt sisään. Päivää. Minä olen bodyguardisi niin tänään. Ihan perusasioita tällä äijällä. Täällä ei ole kunnon nikkarin maja tällä. Acceptable. Joo, kyllä se on ihan acceptable, että me otetaan tästä seuraavanlaiset kuteet toi kakkosen, toi kolmosen, toi nelosen. Sitten jatketaan. Hetkinen. Meidän OP-lasit. Nyt on hyvä. Seuraavaan etappiin Mars. Ja nyt sitten. Tässä tulee muuten äijä heti. Piu. Hups. Hups. Joo, tässä kävi siis silleen, että tämä hissi lagas erittäin kivasti, että tota, tässä oli niinku kaikki tota, betongit, mikä noin ympäristöt tuolta hissistä niinku esillä. Ja me oltiin ryömmä, että me ei enää nousta. erittäin hämmentävä tilanne. Mutta siis... <laughs> se on niin läppä, että toi äijä menee tulle sisälle vaan tolleen. Ilman, että mitkä pyör pyörii tai mitä. Ja nyt mennään Captain's Officeen, mutta täältä tulee äijäinen sitä sen mä tiesin jo etukäteen, mutta tata, sitten loppuja ei, ja nyt mä en muista. En nyt on pyörät, mä en sitä. Vähän epämääräisesti, mutta silti. Niin tässä se lagas. Ja sit mä tiedin. Mitä? Heittelin mitä taaksepäin ärsyttävästi. Tämä peli ei siis ole kaikista stabiilein, sanotaanko näin. Että kun puhutaan laivasta, missä on kolme kerrosta, niin tähän ei ole kauheasti, tätä, ainakaan niinku turhia, turhaa aikaa panostettu. Herra Jumala, mehän muuten nukahdetaan kohta. Tääl tulee muuten äijä heti. Oi saakeli. Hei, se saat nyt valitettavasti ottaa sinä koska on pakko laskea tätä, mu tätä mun tota väsymystä, vaikka tästä kohta jatkuu, mutta sitä on pakko laskea edes tuon verran, että saadaan pikkusen aikaa, koska Captain's Officeissa pitäisi olla sänky. Jaha, ei me sitten meistä pääse sinne. moro, kapteen itse. Mä nukuin sun sängyssä vähän. Ei haittaa varmaan. Ei sitä haittaa. Ihan hyvä. Joo. Kiitosta Oli mukava sänky. Mukavia päivänjatkoja jatkoja kapteenille. Ja matka jatkuu. Näitä voidaan muuten tuolta, vivut, niin näitä voi sitten Tivutella tarpeen tullessa. Aika on ihmisiä, kun tämän ambassadörin haluaa hengiltä. Ottaen huomioon, että hän on kuitenkin aika. Hetkeä. E aika tärkeässä asemassa varmaan. Vaikka täällä nyt kaikki on käytännössä <laughs> ihan kuoleman vaarassa Tai hengen vaarassa, No niin, menestyt sisään siitä, niin päästä tämä tehtäväkin loppuun. Noin Ja aha. Jaha, okei, tossa taas perässä käydä se glitchi, että se tota, luvittuu toi. Jumittuu toi hissi. Eli, tää ei lähde perhana, kun tätä pitää työntää tälle. Onko meidän ambassadörin pakko olla invaliidi? Oliko sulla muuten pistooli? No, emme saada ei muuta kuin hän on turvallisesti neljä vihollista tapettuja. Joo, kiitos. Erittäin paljon kiitos. Mitä me saatiin revaniksi? Herra varmaan vähän rahaa. Okei. Okay. Mä vaan katon, että tulee tota. Sulla ei ole kaapissa mitään, mitä mä haluan. Okei, okay, hyvää. Joo, Bellboy, hänelle puhumaan. Tää on vaan ympärillä. Ihan ok. Drinkki, sen tarvii. Okei, okay, no katsotaan onko täällä automaatti jossain, mistä sitä... Se, mistä sellaisen voi ostaa, koska... Meillä nimittäin noi vähän... Tarpeet menee vähän... Miinuksen puolelle. Mutta... Ei se mitään, ostetaan tästä kuulkaas patukkaa ja vähän limsaa, saadaan pirusti laskettua tuota meidän hommaa. Ja tosta patukka vielä. Näin. Ship loss. No killing, no stealing, no arsenal, no destruction of the ship property, no fighting, no trespassing, no public nudity, no littering. If in doubt, don't do it. <laughs> Erittäin hyvä säätö. Siis, hetkinen. Ollaaks me tää äijä? Joo, okei okay, ehkä me ei. Have you seen this person? Wanted in connection with a series of heights. <laughs> Tiedätkö että minä olen hän tuossa kuvassa? Joo, älä huolestu. Aika hassut nää säännöt, mutta... Jos epäilet, niin älä tee sitä. Erittäin hyvä. Okei, okay, joo, mitä vaan. Ei se ollut kyllä missioni. Mutta hei, sinulle kiitos, joka tämän videon katsoit. Se oli erittäin mukavaa pelata taas tämä peli. Tätä peliä tata. jatketaan mielellään. Koitetaan saada tämä sarja päätökseen ennen, ennen lukkoa numero 24. Ja nyt tosiaan minä tarvitsen teidän apua, nimittäin teidän pitää nyt ehdottaa minulle jotain, mitä minä teen. lukussa numero 24 Minuttain, minulla on ideoita siihen, mutta en ole varma, että pidättekö te niistä, joten omia ideoita. tämä on myös niitä, on hurvoksessa, nimittäin tässä on työn alla sellainen hauska video, mikä liittyy hurvokseen, mikä tulee olemaan päätös tälle hurvosaiheisille videoille. Ja se tulee sitten ensi luukussa, numero tuota, 18. Mutta si tota, sitten tota, numero 18 asti, niin se on kulkas moroja. Me nähdään sitten siellä. Morjes.